Pöytyä on noin 8000 asukkaan ja 3 vireän taajaman kunta Varsinais-Suomessa. Pöytyällä asut lähellä luontoa, mutta hyvien yhteyksien päässä Turusta, Tampereelta ja Helsingistä. Monipuoliset tontit ja viihtyisät asuinalueet tarjoavat mahdollisuuden oman näköiseen elämään. Lapsiperheet arvostavat turvallista arkea ja laadukkaita sivistyspalveluitamme. Luonto on aina lähellä. Hurjenrahkan kansallispuisto, Aurajoki ja upeat ulkoilureitit kutsuvat liikkumaan ja viihtymään. Kunnassa on tilaa myös yrittää. Pöytyällä yrityksillä on tilaa kasvaa ja menestyä keskellä kasvukolmion mahdollisuuksia yritysmyönteisessä kunnassa. Monipuolinen elinkeinoelämä rakentuu muun muassa metalli- ja elintarviketeollisuudesta, maataloudesta sekä paikallisesta käsityöosaamisesta. Pöytyä, tila olla vapaa.